Tervehdys. Se on pastori Johan Savola ja Raamatun viisauksia osa 5. Saatat ihmetellä, mitä minä teen täällä keskellä metsää. No, Raamatussa on yksi jae sanalaskujen kirjassa, luvussa 6, jae 6, jossa minusta sanotaan suoraan ja kaunistelematta, mistä erityisesti pidän, ja se menee näin. Mene laiskuri, muurahaisen luo, katso sen aherrusta ja ota opiksesi. Siksi minä nyt olen täällä metsässä. Moi!